No niin, morjesta vaan kaikilla, mun nimi on Leinonen ja nyt olisi taas pitkästä aikaa God 4 live kommentaru. Mä pelaan Districtistä, mikä tää kenttä, District, tämän kentän nimi. Ja mulla on M16 Redshotilla, ei mitään hajua perkeistä, joten jätän ne suosiolla mainitsematta, koska mä en oikeasti tiedä God 4 perkeistä mitään. Ja ensimmäinen peli tänään, niin voi olla ihan mielenkiintoista katteltavaa, mutta sillä nyt ei mitään väliä, koska tää on Kod 4, mikä on sellaista rennompaa mättöä, eikä sellaista killstreakia huorausta niin kuin MV2 ja MV3 ja niin edelleen. Ja mä tosiaan yritän pikkasen, eilen nyt ei tullut video, koska mulla särki päätä silloin siinä edeltäjänä päivinä, niin mä en saanut video tehtyä, mutta yritän kuitenkin alkaa tekemään niin kuin vähän aktiivisemmin, nyt kun, niin kuin mä sanoin edellisessäkin videossa, että sen viikonlopun livestreamin takia, siitä viime viikolla olleiden bänditreeniä ja tämmöistä niinku bänditreenien kautta biisin auttamisten takia ei ole tullut videoita, niin yritän alkaa aktiivisemmin. Ja niin sano se vielä uudestaan, jos viimeksi joku se missä. Se onko mulla liian iso se ensitilli, koska on. Nelonen on aivan liian iso, kolmonen on juuri passeli. Ja mulla oli jotain puhuttavaa, mutta mä unohdin sen. Ei oo. Enemi. Niin, vittu, mä en osaa kommunikoida tänään yhtään. Niin, eli tuolle mun ja Colorin yhteiskanavalle X-Coloriselle pitäisi ihan näillä näkymin tulla, ellei ole jo tullut. Mä en tiedä vielä nytte, koska mä aina teen nämä videot päivää ennen kuin mä pistän nämä YouTubeen. Mutta joka tapauksessa vielä ei ainakaan ole tullut meidän yhteiskanavalle eka video, mutta me ollaan tehty se ja se pitäisi tulla tavallaan toka video, mutta käytännössä niin kuin eka kunnon video. Niin sen pitäisi ihan näillä näkymin tulla sinne kanavalle. Ja se kanavahan on X-Colorinen. Jos vielä joku ei tiedä, ei ole subannut ja haluaa nähdä multa Colorilta yhteisvideon, niin käykää subaamassa mun ja Colorin yhteiskanava. Ja mä tajusin, että nytkö, että mulla ei ole ääne päällä. Mä mietin, miksi tää tuntuu niin omituiselta. Noniin. Paljon paremmin kuin ääne päällä. Siis mä mietin, että tää jotenkin vaan tuntuu hirveän tylsältä. Että jotain puuttuu. Ääne. Semmonen ei niin oleellinen asia kuin äänet. Mutta pikkasen oikeesti niin jumalattomasti mukavampaa kuunneltavaa. Tsching! Lapset pää. Onko siellä vielä makamassa? Ei oo. Mä en kyllä tunne tätä ai helvetti. Mutta sieltä taas oli ihan kivasti. Ai niin. En mä edes muistanut, että tässä ei saa päättää, mihin ton airstrikein laittaa. Mä ajattelin, että se on niinku precision airstrike MV2, MV3 ja Black Opsissa. Joku Black Opsissa oli. Oliks Black Opsissa Airstrike, mutta joku Rolling Thunder. En mä tiedä, oi varo. No joka tapauksessa. Luulin, että mä saan kohistaa se, minne mä laitan menee ton pommituksen. Kiva, kun toi jätkä pätki kääntyy takas, teki mulle helpoksi. Kuole. Okei, mä kuolen. Ihan kohta. Okei, lagaa. Mikä tää laki on? Oh yeah, mitä se? Vittu, se oli nopee. Oliko tää peli alkanut valmiiksi, kun mä liitetän tätä jotain? No, toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa jättää kommenttia ja like ja mitä. Musta tuntuu, että mä joinisin tänne kesken. Mä en varmaan kiinnittänyt siihen vaan huomiota. En tiedä, no. Toivottavasti tykkäsit, ja muistakaa jättää like, jos piditte dislike, jos ette pitänyt kommenttia siitä, mitä haluatte nähdä, tai no kommenttia, mistä haluatte, ihan sama. Mutta joka tapauksessa katsellaan seuraavassa videossa, morjesta.